Mä voin yrittää tätä vielä. Mä voin yrittää tätä kerran vielä. Se oli. Koska... Täällä tulee liekkiä. Tää on tota, ja muistakaa, että tässä ei tarvitse niinku muuttaa sanoja kauheasti. Ei. Nämä on niinku alkuperäiset niinku setit, mutta tota... Mä en tiedä, että tässä on ongelma, jos tiedä, Kostello ei varmaan kuuntele meitä. Joku no, täytyy ei, niinku... mutta tää menee ehkä hänenkin korviinsa. Joo. Mutta mä näkisin, että jengi kyllä tykkäisi myös kesäisoilla keikoilla niin kuunnella tällä settiä. Katsotaan. Mä tosiaan ottanut tähän tokaan verran mukaan, kun toivon demo. Okei, ymmärrän. Noniin, katsotaan mitään. Noniin, joo. Mä pitkin pienota kävelen, tuoksutua mieleen sävelen. Keli alkaa hyvältä näyttää, tänään pääsen grilliä käyttää. Kyllä kauppa nyt siintää edessä, maustakurkut ottaa vedessä. Juusto hylly vaan tyhjältä näyttää, aina voi arkijuustoa käyttää. Mä odotan vaan vieraan yhtä, enkä ala tätä possua tässä nyhtä, joo. Mä odotan vaan vierasta yhtä, enkä ala tätä posua tässä nyhtä, joo. En kaipaa sahramia, en kaipaa hunajaa, en halu hoida riini, mitä sirasaa. Usko pois, että onnellinen olevaa, joo. Kun saa lihaa ja perunaa, en kaipaa vierelleeni, mitä prinsessaa. Mä tiedän, ongelmia niistä aina saa. Usko pois, että onnellinen olevaa, joo. Kun saa lihaa ja perunaa. Lihaa ja perunaa. Se on lihaa ja perunaa. Lihaa ja perunaa. Joo. Ja lihaa ja perunaa. Joo. Ei mitään vegepaskaa. Joo. Joo. Vaan lihaa ja perunaa. Joo. Ei mitään rehuja eikä salattia. Vaan lihaa ja perunaa. Semmosta semi-keitettyä perunaa. Ehkä paisti perunaa. Ehkä jotain pehmeät perunaa. Wow. Skip it away. Noni, that's it, tätärä. Noni, nyt on. Tai syystä on, että on hyvin, että uusi Popeda blokeilla. No just näin. Siellä on Tampereella valmiiksi tälle festarikin jo. No kyllä. Ratina kuin ratina. Kyllä. Ratina kuin ratina. Noni, se on siinä. Meistä. Kostello soittele. Siki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.